Moi! Pohjois-Savon yrittäjyys- ja innovaatiokasvatuksen tavoitteena on kouluttaa ja valmentaa itsensä uskovia, innostuneita, osaavia ihmisiä, joilla on kykyä uudistaa yhteiskuntaa. Mutta mistä oikein puhutaan, kun puhutaan yrittäjyys- ja innovaatiokasvatuksesta? Yrittäjyys- ja innovaatiokasvatus on tärkeä osa nykyajan kasvatusta ja opetusta. Sen tarkoituksena antaa yksilölle tietoa ja valmiuksia esimerkiksi yrittäjyyteen, luovuuteen ja talousosaamiseen. Aina varhaisemmasta kasvatuksesta sitten korkeakouluihin ja jatkuvaan oppimiseen asti. Tarkoitus on myös antaa valmiuksia ja taitoja kestävän tulevaisuuden maailmaan. Tämä tarkoittaa sosiaalisen, ekologisen, taloudellisen ja kulttuurillisen kestävyyden rakentamista. Tulevaisuuden yhteiskunnassa toimiminen edellyttää uudistumiskykyä. Yhteiskuntamme on yhä moninaisempi ja sen muutoksen nopeus kasvaa koko ajan. Olemme siirtymässä aikaan, jossa osaamista on jatkuvasti kehitettävä. Tässä huomioitavaa on verkostomaisen toiminnan, tiedon jakamisen ja yhteistyön kasvava merkitys. On hyvä muistaa, että globaalisti joka toinen ihmisistä on alle 30-vuotias ja joka neljäs alle 14. Tämä on ikäluokka, joka tulee pian olemaan yliedustettuna työelämässä ja maailmalla heidän tarpeensa ohjaavatkin toimialan kehittymistä 10-20 vuoden päästä. Suomessa ikäjakauma kuitenkin on päinvastainen, joten vaarana on, ettei nuoria huomioida tarpeeksi. Tule mukaan keskustelemaan yrittäjyys- ja innovaatiokasvatuksen nykytilasta ja tulevaisuudesta. Kuopion alueen kauppakamari Rajatun Ylä-Savo-hanke järjestää yrittäjyys- ja innovaatiokasvatuksen iltapäiväkahvi 28. huhtikuuta kello 14 alkaen. Tämä tilaisuus järjestetään yhteistyössä Iisalmen kaupungin ja Pohjois-Savon Business Centerin kanssa. Ja tilaisuuden fasilitoi aluekehittämisen konsulttitoimisto MDI. Jos yrittäjyys- ja innovaatiokasvatus, alueellinen veto- ja pitovoimatyö on lähellä sydäntäsi, tämä tilaisuus on juuri sinulle. Ilmoittaudu mukaan.